Moi! Muistatteko me justiinsa jäätiin tänne? No, tästä jatketaan. Jäi kesken se... miksi sitä sanotaan? Niin, hakku. Hakun tekeminen. Joo, hakuhan se olikin. Hyvä tämä muistiis. Noin. Piti nimittäin tehdä jännä juttu. Noin. Ensin rubiinit. Timantti. Ei siis rubiinimiakka. Sitten noin, hyvin menee. Sitten jatketaan, mutta ensin käytän nämä loppuun. Menemme kuparikaivoksen takaisin ja lähdemme sinne paikka, mihin me just äsken jäätiin. Mä en voi kuolla sinne kuitenkaan, koska mä hukkasin paikan. Zombit hakkaavat ovea, mutta ei se haittaa. Alaspäin, alaspäin, possun kuusen latvas näin. Mä en tiedä mistä on kotosi. No, ehkä musta kannattais mennä tekemään sänky ensimmäisenä. Jos mulle käykin hullusti. Vittu kuinka tehokas. Kiitos. Mutta mä vedän niitä turpaa edelleen tällä. Mä unohdin, mitä mun pitikin tehdä. Eikö niin oo, mun piti tehdä sänky. Noin, noin. Noin. Tässä on varasto tällä hetkellä. Kuparit on hyvin tullut. Ennäs täällä ei voi tehdä mitään. Pystyykö se täällä? Ei voinut. Noin, noin. Se voi olla vaikka tohon noin. Ei tohon. Mä pistäisin tähän. Nukkumaan. Jos mä päätän sitten kuolla, niin mä spawnaan tosta. Sitten nyt mä teen chestin vielä. Jatketaan. Noin. Chesti. Noin. Noin. Emerald pickaxe mä pidän kuitenkin mukana. Mä heitän dinot. Noin. Sieltä mutta nyt mä otan... tuo on hyvä kuolia vielä. Dinaa vielä. Mä heitän sen tänne myös. Hyvä. Mä teen nämäkin tuonne. Gravel. Silläkään mä en kyllä tekis mitään. Iron ore sinne ja sitten tämä tänne. Mä heitän tonne ehkä öljynkin vielä. Sitten mennään jatkamaan. Hop, hop.
kokeillaanpas. Tänne. Täällä näimme viime jaksossa vähän kaikenlaista. Jotain semmoista, millä voisi tehdäkin jotain. Op. Noin. Sitten käyttöön emeraldi. Hui hetnältä. Tuollaista kaivosta mä piti heittää ihan himaa. Mun pitää mennä tukkiin toi laava. Tai toisaalta se tuo kyllä hito hyvää valoa tänne. Mutta tää on ilmeisesti tukit. Ainakin mä tukin sen. Noin. Tuohon. Nyt mä en voi sinne joutuakaan. Eli mulla käy tosi huono tuuri ja tästä sitten vähän saa luiskaadakin sinne. Mulla on aika huono tuuri. Täältä ei siis ollut enää mitään. Tää tutkimusmatka kyllä ihan feilas, ihan täysillä. Tästä feiliä mä en oo vielä tehnyt. Mutta lähdetään vaan syvemmälle. Syvällä löytyy rikkaudet, muistakaa se. Uraaniumia sieltä löytyy myös. Noin. Op. Toin. Mitäs näillä? Silver, hopea. Airan. Tässä on hyvä. No, tähän. Uusi kaivos. Ensin mä käväsen tuolla. Noin. Tästä. Joo, toi ei näytä kyllä hirveän hyvältä paikalta. Lähdetään tänne päin. Iron ore. Käyn viemässä. No niin. Missä täällä on? Tuolla. Joo, mä lyön sua. No niin. Eikös tää video nyt ollut tässä? Jatkan seuraavasta.